Ei ne. This is my castle. Hei, joo, tehdään linna. Älä tule paha kakku, tule hyvä kakku. What's that? Whoa! No, hey, you're broken. You're destroying it. Ei nyt se voi muotoilla hieno. Kyllä. This is our fireplace. Fire. Ne pitää olla ainakin näin tyyppistä. That's his car. Se näyttää luonnollisesti. That's first. Oikein mittaisu. Eiks tää oo ihan hyvä nyt? Oh.